Tervetuloa. Sun pitää pysyä siellä paikalla. Onko muita koiria tuolla? Koitas monta. Tää mikä? Se on valtteri tän lisäksi. Ja sit 8 pientä. Kuka siellä kaskaroi? No täytyy taas pysyä siellä. Mitäs tää sijoittuu siellä aukassa? Mitäs omakotitaloissa ilmeisesti asut? Saako olla vapaana pihassa? Vahtiimot tuntuu siellä. Päästääkö se sinne vieraille? Talutin pitkällä, mutta sä et saa tulla tänne päin. Mä en halua vielä tulemaan luokse. Me pidetään hajurako nyt ihan tarkoituksella tässä. Ja tätä kaverin rauhoittuu sinne. Mitä sä touhut? Joo, eli sä oot yksin vienyt sitä myös. Vaikka nyt ei oo aina ollut kaverin mukana. Miten sä palkkaat? Leikin Vennosta asti sulla on ollut. Terveenä on ollut. Siitä se on aina ollut näissä. Mites kova tää näköistä huomenna pitää? Joo, okei. Sä käynyt täällä kentällä koskaan? Mikä se kutsuu? Havi. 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 Ja autoja kautta. Tulee Havi. Tulee Havi. Tule. Yeah.
Tää on pallo. Niin. Ai hanskapyysä on kiva. Ainakin länsi. Koitatko sieltä vähän potkiskella sen kanssa? Oho, Tennaria, kato Havi. Oho.
isälle aina. Jatka matkaa. Sitten Remmi pois lastenryhmästä. Jos sulla on kaveri täällä, sä voit mennä sen luokse hetkeksi ja jos koira autoon, niin takaisin me tehdään paperitkin lailla. Kaveri, joo, kuinka ilmeitä. Niin, tuliko yllätyksiä koiran käytöksessä? No, oli sillä lailla hirveästi. Niin, että se on ihan näytti normaalit, mitä se yleensäkin on. Kyllä se haukkui se aika paljon ja yleensä se on tosi niinku, sosiaalinen ja niinku. Joo, se ehkä se sun jännitys vähän tarttui siihen. Joo. No ei se mitään. Selvittiin kuitenkin ja ketään ei ole purtu ja kaikki on hyvin. Joo, laukauspelottamisessa laukausvarmakaveri on. Ei ole äänten suhteen mitään ongelmaa. Luokse päästävyydessä, niin siellä on hieman sitä pidättyväisyyttä. Ja nyt laitettiin tuohon 2B, että se antaa hyvin puskea itteensä sitten, vaikka se ei niin tyköitä itteensä tee. Ja kovuutensa puolesta hieman pehmeä, ei se sitten ylempää ole. Eli se on +1. Ja temperamentiltaan niin erittäin vilkas, sehän niin kuin koko aika zoomailee, että missä tapahtuu, mitä tapahtuu ja mitä noi tekee tuolla ja mitä tuolla on. Ja se on vähän ehkä liikaa se hajonta, että ei pysty ihan heti keskittyä näihin meidän asioihin. Mutta sitten kun tapahtuu, niin kyllä se sitten sinnekin pystyy suuntaan. Eli +1 erittäin vilkas. Hermot, no näkee, että se hermot on vähän pinkeänä, voisi sanoa näin. Eli ei ollut ihan niinku rentona täällä, mutta hermostonen pyrkimyksiä, eli +1B, plussan puolella se kuitenkin vielä on. Taisteluhalu, leukojen lihasten käyttö, no, sehän niin pääsääntöisesti tuosta leikistä katsotaan, mutta nyt sitä leikkiä ei tapahtunut, nyt pitää katsoa vähän muuallakin, miten se siellä osaa sitä käyttää. Niin, ja kyllähän se kelkalla sitä näkee sitä taistelua sillä, että kyllähän siellä on pienen verran sitä olemassa, että tähän se tulee kohtaan toi -1 pieni. Puolustushalu, miten te laumaa haluaa puolustaa. No, katsottiin, että siinä alussa se on ihan vahvoilla, mutta mitä lähemmäksi ukka tulee, niin sitten se on sitä mieltä, että lähdetään pois täältä. Täällä ei ole yhtään kivaa, että sitten se oli sitä mieltä, että ei hän halua niin vastustaa että se siirtyy tuonne taaksepäin. Mutta me katsotaan, että se kuitenkin se alkoi niin vahva, että se laitetaan tuohon kohtaan 3, kohtuullinen hillitty. Ja terävyys, eli tuossa seinällä, miten itseänsä lähtee puolustaa, eli miten me saadaan se aggressio sieltä näkyviin. No kyllähän siltä saakin sitä näkyviin, vaikka sitä huimaa ja pelottaa. Mutta siitä huolimatta se vähän antoi sille löysi, niin heti se oli tulossa sieltä. Eli sekin on +3, kohtuullinen ilman jäljellä hyökkäys. Ja siinä sai välittömästi koskea, että ei jäänyt niin mitään silleen kaivelemaan. Toimintakyky, kelkka ja pimeä huone erikoiskokeena, no, pimeähän meni ihan ok sinänsä. Meni ihan hyvin, ei mitään ongelmia. Tuli ihan hyvin mun kanssa sinne sisään, ei tultu raamit kaulassa eikä mitään muutakaan. Ihan jees. Ja sitten toi kelka, niin no vähän aikaa siinä kesti sillä. Mutta kyllä nyt semmoinen sallittakoon pientä apua se tarvitsi sulta. Niin tuohon 1B se riittää vielä ihan mainiosti. Pisteitä on sille, että meillä on plussia ja miinuksia vähän tullut, eli plussia 190, miinusta 99 jää kotiin vietäväksi. Hyväksytty luonnetestihän tää on. Joo. Mä laitoin väärään kohtaan raksi ensin. Meillä on niin pimeät valot siellä, mutta kyllä se hyväksytään se on. Sehän näkyy siellä tietokannassa sitten ja sun rekkarissa. Että